Johannesburgista Etelä-Afrikasta. Saavuin tosiaankin tänne tänä aamuna aika pitkien lentojen jälkeen, mutta nekään ei ollut oikeastaan mitään verrattuna siihen, minkälaiset passintarkastusjonot Johannesburgin lentokentällä oli. Siellä oli nimittäin joku ihme lakko meneillään ja siellä kesti sellainen kiva pari tuntia sitä jonoa suorittaa läpi, mutta sen jälkeen pääsin tänne mun majapaikkaan. Tää on aivan ihana tällainen pieni majatalo, joka on perheomisteinen ja sieltä löytyy vain noin 8 pientä huonetta. Ja on kyllä aivan ihana paikka aloittaa tää Afrikan turnee, koska tuntuu siltä, että olisi oikeasti tullut kotiin ja päivällä pääsinkin sit suoraan jo niiden lounaspöytään maistelemaan afrikkalaisia herkkuja. Ja oikeastaan tässä on ensimmäisenä ollut mielessä totta kai se, että on ihan mieletöntä olla nyt tällä matkalla. Ihan siis sairaan ihanaa, mutta toisaalta ehkä siitä vielä ihanemman tekee sen, että mä oon valinnut Afrikan mun ensimmäiseksi kohteeksi, koska musta on aiemmilla matkoilla tuntunut siltä, että mä oon rakastanut Afrikkaan aina enemmän ja enemmän, mutta musta tuntuu, että mä oon nähnyt siitä vaan niin pienen palan. Niin nyt on ihana, että mulla onkin täällä nyt seuraavat pari kuukautta aikaa sitten tutkia ja ihmetellä kaikkea, mitä Afrikasta oikein löytyykään. Mutta nyt mä taidan lähteä takaisin tonne majapaikkaan katselemaan, että jos siellä olisi jo illallinen valmiina. Ja huomenna aamuna mä lähdenkin sitten jatkamaan matkaa kohti Madagaskaria. Ja siellä mä oon 2 viikkoa, jonka jälkeen sitten onkin paluu takaisin Johannesburgiin pariksi päiväksi. Mutta kuullaan varmasti lisää sitten Madagaskarilta. Moi moi!